Moikka! Terveiset Oslosta. Moi! Terveiset Stuttgartista. Hei! Ja terveisiä täältä Tallinnasta. Terveisiä Lahden Sibeliustalosta. Terveisiä Münchenistä. Moikka ja terveisiä täältä Treenikopista. Moikka! Terveisiä täältä Münchenistä Rosemanin sisaruksilta. Terve! Mä oon Jussi Vatanen. Hei! Terveisiä Madridista. Terveisiä Sveitsistä. Terveiset Italiasta. Otto tässä moi. Mahtava päästä taas radalle. Radalla-festivaalille. Innolla odotan Radalla-festivaalia tänä vuonna. En malta odottaa festareita ja onpa ihanaa olla mukana. Odotan niin innolla, että pääsen elokuussa soittamaan ihanien ystävien kanssa hienoa kamarimusiikkia. I'm so happy to play at Radalla Festival with wonderful musicians and friends. Odotan innolla, että pääsen esiintymään hyvien ystävien kanssa. Todella suuri ilo esiintyä tänä vuonna taas kerran Radalla-festivaalilla. Radalla. Lämpimästi tervetuloa. Nähdään elokuussa. Toivottavasti nähdään konserteissa. En malta odottaa. Nähdään siellä. Nähdään siellä. Nähdään siellä. Nähdään siellä. Jee, nähdään Radalla!